Hei, täällä taas Kartse Toy Gamer. Ja pitkästä aikaa vihdoinkin taas tehdään Transformer-video. Ja tää, mitä me nyt kuvataan, on Transformer Cybertronista 2005 Scourge. Ja muuten, sit jos et ihan heti arvannut, tää on japanilainen versio. Joo, mä sain käsiini nyt japanilaisen version, koska tällä hetkellä on vaikea saada amerikkalaista versiota, kun ne on niin kalliita. Kyllä. Mutta aika sama versio on, mutta vähän värijutut on pikkusen aivehtella erilaiset, mutta joo. Scourge. Yksi mun lemppari Cybertron kans hahmoista. Ja hän on viidakkoplaneetan johtaja, joo. Tosi hieno. Vähän katon, jos mä pystyn tarkentamaan vähän tuohon. Se on kyllä hieno. Suu aukeaa. Jalat liikkuu. Häntä on tietysti vähän tää on vanha lelu, niin ei kauheasti liiku, mutta kumminkin. Ja sitten kuvan eteenpäin. Ja tässä on hänen Cyberplanet-avaimen. Yes. Ja mä oon nyt tyytyväinen, että mä saan nyt mun kokeilman täyteen kaikista Cyberplaneta johtaja-avaimista. Eli tää on kultainen. Ja tässäkin, koska tää on johtaja robotti, niin sillä löytyy äänet, mutta mulla ei ole pattereita sisällä. Mutta tuossa nappi ne lähtisi käyntiin. Ja sitten tietysti jos aktivoisi Cyberplanet-avaimella tämän lisävoimamekaniikan, niin siitäkin tulisi äänet, mutta kumminkin mä näytän, mitä tapahtuu, kun laittaa avaimen tänne. Noin, siltä tuli 2 lisää pikkusta päätä. Vähän niinku lohikäärmepää. Kyllä sarjassa eli showssa Scourgea kyllä puhuteltiin tai hän puhui, että hän on kolmipäinen lohikäärme. Joo. No, mennään sitten eteenpäin. Otetaan avain irti. Näin saa ihan helposti tän takaisin tän. Muutetaan hänet nyt sitten robottimuotoon, eli ensin mä ehdotan, että aloittaa hänen hännästä, joka lähtee ihan helposti noin. Ja tästä tulee hänen kirveensä, tai mikä tää nyt on. Joku hänen melee-aseensa, eli
Kyllä. Eikä se oli vähän jumissa. Tää piikki tulee kans ylös. Tai sit se voi tolleen laittaa. Joo. Jätetään se sivuun. Nää voi avata tälleen. Joo. Sitten tuon. Ottaa sen. No. Tää auki. Tolleen. Sitten loikermasta alas. Noin. Nostaa kameraa ylös. Sitten voidaan ottaa hänen robottimuodon pää ja noin. Alkaa näyttää jo aika lailla ihan Gertchiltä. Sitten nää sen kädet. Noin. Noin. Se on robottimuodossa. Ja on se kyllä aikamoinen näkö. Todella viidakon kuningas suoraan sanottuna. Tiedätkö, siis kun tää on vanha lelu, niin tää kaikki kädet ja jalat liikkuu hyvin vanha-aikaisesti. Siinä ei ole modernia jointteja, tän liikkuisi aika modernisesti, mutta joo, ihan tarpeeksi liikkuu ja voi leikkiä. Sitten hirveänkin saa hänen käteensä. Noin. Sitten subplaneetta avainvoima. Noin. Toimii robottimuodossakin myös. Arvaan, että tässä joutuu sitten vähän kääntämään näitä loikäärmepäitä sen verran alemmaksi, että Scourge voi sitten avata tulen voimat. Kyllä. Sitten mä ajattelin näyttää videolla vielä nämä mun kaikki kultaiset johtajaplaneetan avaimet ja sitten kaikki sotilaan hopeaväriset avaimet. Joo. Tän näköisiä ne on. Sitten pitikin kertoa, että jos teillä ei ole japanilaista versiota ollut koskaan, ne eroaa näistä amerikkalaisista tai Euroopan avaimen julkaisuversiosta, että näiden takana on tämmönen numerokirjan sarja, että niillä oli
tällä sarjalla oli kerran niin kuin tämmönen ihan nettisivu, jonka tuon numerokirjan sarjan kautta pystyy katsoa kaikki hahmon tiedot ja jutut. Joo. Okay. Kun tää on japanilainen versio, niin tää avain, niin siinä ei ole mitään numerokirjaa. Joo, tämmösen yksityiskohdan ajattelin näyttää, kun jäänyt vaivaamaan jo pitkään. Mut joo, ei mitään oikeastaan muuta tällä kerralla. Tämmönen lyhyt video. Jättäkää peukutuksia, kommentteja. Toivottavasti tulee taas seuraavan kerran nopeammin uusi video. Joo, mut uskon, että nyt on aika lailla taukoa taas, koska mullakin on omia juttuja tässä välissä ja aika paljon, niin tykkään pitää taukoa silloin tällöin, niin vähän kauemmin, niin 6 videoa saa julkaistua. Joo, siinä on Cybertron Scourge. Nähdään ensi kerralla. Hei hei!